aiheena on Ranskaa. Tämän päivän erityisvieras on Hilda. Bonjour! Minä olen Veeran vanha ystävä Ranskasta ja minä rakastan laukkuja. Eikö olekin hieno? Tässä on toinen laukkuni. Tämä on Michael Korsin. Nauttikaa videosta mun ja Hildan seurassa. Mennään videoon. Je fais du jogging. Je suis fatiguée. J'ai faim. Je fais du vélo. J'ai froid. Niin, ja minä... Mistä mä pääsen tonne? Yes! 50 coinia! Je jouais à l'ordinateur. Tässä on tällainen hieno puutarha, mistä löytyy varmasti paljon värejä. Vihreä eli verte. Tää on hyvä. Oranssi eli orange. Valkoinen eli blanc. Tää on ruskea eli marron. Tää on musta eli noir. Harmaa eli gris. Toivottavasti täältä nyt löytyisi jotain värejä lisää. Ahaa. Pinkki eli rose. Ja tässä on punainen eli rouge. Mennään tällaiseen puistoon ja katsotaan, jos täältä löytyisi jotain muita värejä. Tää on keltaista eli jaune. Tää liukumäki on sininen eli bleu. Ahaa! Vihdoin löytyi violetti eli violet. Mulla oli ainakin tosi hauskaa tehdä tätä videota. Ja nyt on Ranska paketissa vihdoin. Katsotaan minkälaista video tulee ensi kerralla. Moikka! I have a pen. I have an apple. Apple pen.